Edellisessä myötätuulessa Eurooppa Caravan Tour-jaksossa oltiin Italiassa Dolomiteilla. Nyt lähdetään tien päälle ja jätetään valloittava Italia taakse. Kohteena Etelä-Saksan Mittenwald, jota kutsutaan eläväksi kuvakirjamaiseksi kaupungiksi. Pysy kyydissä, sillä filmin aikana saat ohjeen, miten voit osallistua Helsinki Caravan ja matkamessujen lippuarvontaan. Arvomme 4 2 hengen lippupakettia. Matka kulkee Brenneronsolan läpi korkeiden Alppien lomitse. Itävaltaa varten joudumme ostamaan yli 3,5 tonnisille autoille tarkoitetun GoBoxin tietulleja varten. Saksaan saavuttua boksin voi palauttaa huoltoasemalle, josta saa palautushyvityksen. Meille boksi ja tietullien kustannukseksi jäi vain 36 €. Mittenwaldin matkaparkki on aivan likellä kaupungin keskustaa. Me ollaan 2 yötä täällä, joka maksaa yhteensä 30 €. Maksu tapahtuu kätevästi automaattiin. Täällä voi myös tyhjentää harmaavesisäiliön ja tankata lisää raitista vettä. Myös Kemsan tyhjennyspaikka löytyy. Vaikka vieressä on junarata ja asema, se ei häirinyt ollenkaan. Mittenwaldin kylä sijaitsee eteläisessä Saksassa, eikä matka Itävallan rajalle ole sitä pidempi kuin kylän omaan 15 rinteen hiihtokeskukseen. Saksan rajojen sisältä löytyy satoja hiihtokeskuksia, mutta ne ovat kuitenkin Alppien mittakaavassa tyypillisesti kooltaan tällaisia pieniä ja korkeuseroltaan vaatimattomia. Tällaiset rinteet eivät houkuta suuria määriä turisteja Saksan ulkopuolelta, vaan turistien huomio kääntyy yleensä naapurimaiden hiihtokeskuksiin. Monia alppikyliä kutsutaan usein idyllisen kauniiksi, ja Mittenwaldissa arkkitehtuuri on säilynyt suorastaan poikkeuksellisen muuttumattomana vuosisatojen ajan. Kapeat mukulakivikadut kiemurtelevat vanhanaikaisten paierilaistalojen välissä, ja kaikkialla näkee keskiaikaista elämää kuvaavia satumaisen kauniita seinämaalauksia ja kaiverruksia. Mittenwaldia voidaan kutsua eläväksi kuvakirjaksi. Baierilainen Mittenwaldin kylä voi ylpeillä pitkällä historiallaan viulujen valmistajana, ja kulttuurinälkäisille turisteille löytyy alueelta viulumuseo. They're on the way. Enjoy. Thank you.
Yön jälkeen seuraavana aamulla oli vuorossa kävely läheiselle Lauttasklamille. Klammilla on paljon korkeuseroja ja portaita. Tämä meidän ensimmäinen kierros oli puoliksi polkua ja puoliksi Rotkon reunaa kiertävää ritiläpolkua. Samalla ennen sykähdyttävää toista Klammin osaa voisin mainostaa Helsinki Karavan ja matkamessujen 2025 lippuarvontaa. Me arvotaan keskiviikkona 15.1. kello 21 4 kappaletta 2 lipun pakettia. Jos haluat osallistua arvontaan, tilaa kanava, peukuta ja kommentoi tämän videon kenttään unelmamatkakohteesi. Näin osallistut arvontaan. Pelottaako? Toinen sykähdyttävä reitti, johon suuntaamme, on Rotkon pohjalla kulkeva kuvauksellinen Klammi. Veden vihreä väri ja pystysuorat korkeat reunat jäävät kyllä jokaiselle mieleen. Tämä reitti oli maksullinen 4 euroa per henki. Kävelyreitin lisäksi myös itse Rotko on todella kapea. Paikoin vastakkainen pystysuora seinä on vain muutaman metrin päässä. Se tekee reitistä erikoisen tuntuisen ja myös aika hämärän.
Kiitos kun katsoit tänne saakka. Seuraavassa myötätuulessa jaksossa päästäänkin Garmisch-Partenkircheniin ja Saksan korkeimmalle vuorelle Zugspitzeen. Pysy mukana.